Oulun seurakuntayhtymään kuuluu 7 seurakuntaa ja työntekijöitä tällä hetkellä on noin 400. Prime helpottaa sillä tavalla, että jokainen tietää, missä pitää olla ja milloin pitää olla. Ja sitä kun voi käyttää myös mobiilisti. Ja varsinkin sitten kun on erilaisia työmuotoja ja erilaisia yksiköitä, niin erittäin kattavasti palvelee koko henkilöstöä. No tosiaan koko henkilöstö, eli noin 400 henkilöä käyttää meille Primeä päivittäin. Toiminnanohjausjärjestelmä meille on tosiaan se kalenteri ja sitten siihen on saatu lisäosina muun muassa hautatoimen, diakonian. Sitten meillä on erilaiset henkilö- ja muut ajanvaraukset plus sitten vielä sähköinen verkkolaskumaksu ja kaikki meidän ilmoittautumiset tapahtuu sitä kautta kaikkiin tilaisuuksiin. Ja lisäksi nyt saatiin vielä leirikeskustoiminnallisuus ihan uutena. Parhaat puolet Primeessä on ehdottomasti se, että ollaan saatu kaikki tilat samaan järjestelmään, kaikki henkilöt samaan järjestelmään ja pystytään seuraamaan sitä työn tehokkuutta, tilojen käytön tehokkuutta. Päivittäisessä tuessa meitä autetaan tosi nopealla aikataululla, että jos ollaan aamulla yhteydessä ongelmasta, niin se on iltapäivään mennessä pääsääntöisesti korjattu. Että hyvin on kyllä toiminut yhteistyö Primeen kanssa. Että voin kyllä suositella Primeä kaikille seurakunnille. On kyllä todella kattavat ominaisuudet tällä hetkellä ja koko ajan kehitystyötä tehdään. Että varmasti sopii niin pieneen kuin isoonkin seurakuntaan tai seurakuntayhtymään.